Terve ihmiset, tässä Suoppi. Ja tää on Mörköpeliin liittyvä video, jos mä oikeastaan jopa puhun teille suomea, mikä on tosi harvinaista tällä kanavalla, mutta se nyt ei ole se pointti. Vaan pointti on se, että mä ja Deemus ollaan löydetty jotain ihan helvetin siistiä tästä pelistä. Tää on kuulemma ollut jo 2.0-versiossa. Kysyin ihan itse pelin kehittäjältä ja hän konfirmasi, että tää on ollut jo 2.0-versiossa. Ja se on asia nimeltänsä Tulvamoodi, joka on täysin eri pelimuoto kuin mikä on tuo normimörköpeli, missä mörkö jahtaa sua ja sun pitää etsiä rubiiniä. Tässä sun idea on löytää indeksi. Tässä sua jahtaa susta tehtyjä zombiklooneja, jotain pikkupaskiaisia. Eihän tää nyt niinku loppujen lopuksi ihan hirveesti poikkea normimörköpelistä. Mutta kyllähän tää nyt sen verran poikkea, että tässä ei oo itestä mörköä. Ja tässä on aseiden, normiaseiden tai tussareiden tilalla superaseita, joka on halosta pöllitty ase vaan, jonka voi saada oikeastaan ihan mörköpelin normipelimuodossakin. Mutta siis tässä sun pitää etsiä indeksi, joka on oikeastaan, joka hostaa vihreätä valoa. Tässäkin tämä indeksi spawnaa tänne tosi randomilla, että sillä ei ole mitään X-paikkaa, missä spawnaa, vaan se on pelkkää RNG-based stuffia tässä kanssa. Ja mä nyt koitan etsiä sen täältä mettästä. Tää on kuin etsis rubiinia, mutta vaan pitää koittaa spottaa vihreä valo pinkin sijaan. Ja tämähän on siis yksi näistä pelin kehittäjän tekemistä pikkusalaisuuksista tähän peliin. Tässä pelissä on kuulemma vielä joku yksi salaisuus, mitä kukaan ei ole vielä löytänyt, mutta se nyt jäi sitten seuraavaan kertaan, jos sen joku edes löytää ikinä. Suhteellisen myöhään tämä kumminkin löydettiin, jos tämä oli jo 2.0-versiossa, joka on aika vanha versio jo. Mä olisin nyt vähän puhunut näistä örkeistä, mitä tässä on. Tässä on yksi näistä. Ne on tätä jotain ihan ihme pikku paskeisia. Tossa on noita zombeja. Nää jahtaa sua niin kuin mörön tapaan, mutta ne on vaan niin kuin sun itses näköisiä, eli Jussin. Ja tosin 2.2 versiossa ja siitä alaspäin ne on nipsun näköisiä. No niin, hei, siellähän se on. Siellä on indeksi. Tällainen se on. Nyt meidän pitää sitten vaan löytää spawnille, ihan niin kuin normimörköpelissä. Ja siellähän se spawni näyttää kyyhyttävän. Vähän ehkä turha kauan tässä meni, mutta ainakin sain tästä näytettyä teille hassun videon, kun mä voitan tän vielä. Mä voisin vielä näyttää kohta tota kuolema-animaation, mutta se otan näyttää sen vasta 2.2 versiossa, kun mä siitä vähän gameplaytä vedän. Ja sieltä niin maaliin. Näin. Ehkä turhaan kauan meni tässä, mutta ainakin nyt pääsin näyttämään tän teille. Mut hei, nähdään 2.2 versiossa tästä pelistä. No niin, nythän me ollaan täällä 2.2, missä on muumihahmoja. Joten pistetään tulvamodi päälle, ja tässähän sitä nyt nähdään, että se toimii tässä. Mä voisin nyt näyttää teille sen kuolema-animaation, että mikä tässä tapahtuu. Se on ihan samanlainen molemmissa versioissa, mutta tässä vaan nyt sattuu olemaan nipsu. No niin, nyt me voitaisiin näyttää tää teille tämä kuolemisanimaatio. Siinähän on sellainen zombi-nipsu. Hyvin voit tappaa. Hyvä, hyvä. Ja tämähän on täysin samanlainen molemmissa versioissa, paitsi että tässä nyt kuuluu tuo nipsun huuto ja muutenkin hahmot ne on erilaiset. Muuten tää on ihan samanlainen molemmissa versiossa ollut ja näin. Mut hei, siinä oli mörköpelin tulvamoodi. Aika kauan siinä nyt kesti löytää tää, mutta niinkun sen tässä nyt on löydetty ja nyt mä voisin kertoa, että miten te oikein saatte tän. Te saatte tän tekemällä.
kun muumi Peikko Pikku myy ja muumi pappa esiintyy.